Kaiken kaikkiaan kivitieteen tohtoraatti Equestrian kivitieteen laitoksessa ei ole pikkujuttu. Olen ylpeä teistä jokaisesta. Kaikista. Tai vain sinusta tosiaan. Hyvä vaan! Woohoo! Ykkönen! Ykkönen! Hyvä poni-yleisö. Ja magnesiumitoinen basaltti. Minulla on kunnia esitellä priimuksemme Maud Pie. Anteeksi, tohtori Pie. Tohtori Pie! Tohtori Pie! Kivitohtori! Olen Maud. Hieno puhe! Encore! Encore! Se jatkuu, Pinky. Olen Maud. Pie. Kiitos. Oletpa niin hyvä! Loistava puhe! Encore! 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 My little pony, my little pony. En tuntenut mä ennen ystävää. Taika hetket on nyt kanssanne nää. Seikaillaan ja nauretaan. Mun sydämeen aina kun kuulut vaan. Kaiken ja mitä pidetään. Se taika tuo mun elämään. Sillä ystävyys on taika sun ja mun. My Little Pony, ystävyyden taikaa. Sinä muutat Ponyvillen, muutat meille ja teidän siskonpeti, ja minä teen tohvelit, joissa lukee aivan parhaat siskokaverit. Tosin ei se mahdu tohveliin, joten kirjoitan kai vain MPSK, mutta ei tarvitse päättää heti, koska ollaan yhdessä aina sitä, mitä Ponyvillen tulee, niin tohtori saapuu. Hidasta, Pinkie Pie. Kun muutat nyt Ponyvilleen. En ehkä välttämättä muuta Ponyvilleen. Älä nyt hassuttele, sanoit! Kivifarmilla ei ole enää mitään opittavaa, joten voisin muuttaa Ponyvilleen. Olen myös harkinnut kammokurua. Vai tuota huumorintajua! Olisit hyvä stand-upissa! Olenkin, mutta se ei ollut vitsi. Kammokuru! Se kamala eikä yhtään hauska kanjon jossain hevonselän takana! Se tai Ponyville. Mutta Ponyville on niin... Ja kammokuru on niin... Päätös riippuu kivistä. Mutta entä MPSK? Siksi harkitsen myös Ponyvilleä. Pitää siis vain näyttää, että Ponyvillen kivet ovat parempia kuin kammokurun. Haaste hyväksytty. Viedään tavarasi meille ja sitten pidä hatusta kiinni, koska ihan pian mennään tosi kovaa. Hyvä on. Kammokurussa voi olla kiviä, mutta meidän kivet ovat kovemmat. Ai, ja katso, koskaan ei tiedä kehen törmää. Maud, kultaseni! Ihanaa nähdä sinut taas. Onnittelut tohtoraatista. Mitä sinä teet nyt? Keskustelen. Niin. No, jos harjaantunut silmäsi näkee Chartreusin kiven, niin olen etsinyt sellaista. Löysin yhden. Oi, olet todellakin aarre. Tämä tuo toivotun efektin pukuuni Countess Coloraturan albumijuhlissa. Tiedätkö, kuinka harvinainen se on? Tällainen on meidän Ponyville. Se on varsin yleinen kivi. Kaikki nuo kivet ovat yleisiä. Ovatko? Aivan, totta kai ovat. Siksi en tuonutkaan sinua tänne vaikuttamaan. Halusin, että saat tilaisuuden moikata vanhaa kaveria Spikea. Hei vaan, Spike. Juuri noin, Maud. Taas yksi ruksi listaan, vai mitä sanot? Mennäänpä sitten. Näytän sinulle jotain, mikä saa sinut huutamaan. Ahaa! Ahaa. Näetkö?
Se on linna. Tehty kivistä. Mitä? Tekikö tuo vaikutuksen? Taisi tehdä vaikutuksen. Moni rakennus on tehty kivistä, Pinky. Kivi on luja rakennusmateriaali. Mutta tämä kasvoi tähän tyhjästä, kun maaginen jalokivi seurasi sateenkaarta ja hautautui tässä maahan. Siis hei, oletko ikinä nähnyt tällaisia kiviä? Olen. Etkä ole. Näimme juuri satoja tällaisia siellä luolassa. Mutta, oi, katsos noita kiviä. Piikkipensaan siemeniä. Niinpä ovat, mutta katsos tuota kiveä. Siinä on 4 pienempää kiveä ihan kuin jalat. Se on kilpikonna. Kenen puolella olette? Odotahan, entäs tuo? Sehän näyttää Lyra Heartstringsiltä. Mikä kivi? Et sinä taida muuttaa Ponyvilleen sittenkään. Ne Kammokurun kivet eivät tiedä, miten onnekkaita ne ovatkaan. Oikeastaan en harkinnut Ponyvilleä vain kivien vuoksi. Sanoit, että kivistä se päätös riippuu. Toki minua kiinnostavat eksoottiset kivet, mutta olen tutkinut niitä yksin. Tyytyisin vähemmän kiintoisiin kiviin, jos olisi toinenkin juttukaveri kuin vain murikka. Tarkoitatko, että tahdot ystävän? Sellainen kelpaisi. Madeleina Daisy Pie! Sehän on helppoa! Mitä toivot ystävältä? Anna 6 piirrettä ja laita ne tärkeysjärjestykseen 1-7. 7 olisi tärkeä ja 1. Nye. On aika helppoa löytää joku, josta pitää, mutta ei sellaista, joka ymmärtää. Minä ymmärrän. Olet siskoni. Eri asia. Maud, olet niin paras! Ei sitä tiedä, milloin ystävyyden salama iskee. Tuosta ovesta voi nyt törmätä ulos joku, josta tulee paras ystäväsi. Ja olin niin varma, että joku törmäisi ulos. Minun vikani. Kokonaan minun vikani. Sattuiko? Minun olisi pitänyt katsoa eteeni. Näytät jotenkin tutulta. Olemmeko tavanneet? Kyllä. Arvasin. Mitä? Älä kerro. No, toivoin, että kertoisit samalla, kun olisin muistavinani. Onko se mahdollista? Matkustin Equestriassa väitöskirjaani varten. Tiedätkö sinä paljon kivistä? Kyllä. Oletko nähnyt sellaista voimakasta kiveä, johon voisi varastoida söpöysmerkkien taian, vaikkapa koko kylästä? Jep. Tuolla luolassa. Hei, minulla on idea. Ei kerrota kenellekään, että varmaan ihan vahingossa autoi Starlightia orjuuttamaan kylän. Et kerro koskaan. Tuskin hän on orjuuttanut ketään lähiaikoina. No, oli hauska nähdä taas. Minulla on vähän asioita. Tarjoudu avuksi. Mitä? Tarjoudu avuksi. Tahdotko auttaa? Tahdonko? Totta kai tahdot. Mene. Hyvä on. Heistä tulee parhaat ystävät ja sitten Maud valitsee Ponyvillin ja sitten saadaan MPSK-tappelit! Taika antaa kiville uusia ominaisuuksia. Tietyllä kivellä voisit hallita Equestriaa, jos tahtoisit. Teet minusta pilaa. Teen vai? No, mitä muuta harrastat kuin kiviä? Mineraaleja, mannerlaattoja, ja stand-up-komediaa tietysti. Minä pidän leijoista. Ihan kivoja.
Yhden narun leijassa pitää olla kevyehkö runko, mutta ei liian kevyt. Muuten tasapaino kärsii ja kulmaa ei voi mitenkään hallita. Pidän niin leijoista. Alan kiinnostua niistä. Pizzalähetys! Maud ja Starlight, tekin olette täällä. Onpahan sattuma, koska minä vain toimitin tätä pizzaa siis sinulle. No kuinka sujuu? Me vaan Hei, nythän te voitte tutustua ja puhua tunteista. Esimerkiksi, tuntuuko, että teistä tulee ystävät? Tuntuu, että en halua puhua tunteista. Kiva. Sitten minä. Tuntuu, että on ihana, kun teistä tulee ystävät. Sillä se ystävyys voi saada Maudin muuttamaan Ponyvilleen. Ei paineta, Charlotte. Haloo, mihin te menitte? Pahoittelen siskoani. Hän ottaa kaiken niin täysillä. Tiedän kyllä, mutta aina hän rauhoittuu sitten lopulta. Mikä kivissä on niin kiinnostavaa? Jokaisella on oma tarinansa, kuten Murikalla. Tuon mukaan hän on 2000 vuotta vanha. Näytät 600-vuotiaalta. Vau, näet sen tuosta uurteesta. Ei tämä tohtoraatti ainakaan kitaran vinguttamisesta tullut. Pidän kivistä myös, koska ne eivät hyljeksi, jos olet erilainen kuin muut ponit. Ne ovat kauniita ja kovia, mutta eivät arvostele tai halveksi millään tavalla. Minäkin taidan alkaa pitää niistä. Se on ontto. Se on graniittia. Onttograniitti on hyvin harvinainen. Vau! Oletko koskaan nähnyt mitään tällaista? En. Ja se on harvinaista minulle. Siinähän te! Luulin, että erositte, mutta ette usko, miten iloinen olen, kun olettekin yhdessä ja että näen ystävyyden kehittyvän. Ensi kerta, kun löysitte maanalaisen luolan. En malta odottaa, kun sitten vanhoina istutte yhdessä kertomassa lapsen lapsille tästä. Ai vai, mikään ei kehity. Nyt minä keksin! Wow! Minä kompastun kiveen juuri tällä hetkellä. Niin, ja nyt minä kaadun. Oi voi! Kömpelyyteni vuoksi olemme nyt loukussa. Tutustukaa ennen kuin pelastus saapuu. Ai, ei sitä tarvitse odottaa. On varmaan joku taika, joka... Ota meidät ulos, poika. Murikka, se oli mahtavaa! Ei, tuo on hiekkakiveä. Selvästi enemmän hiekkaa kuin kiveä. Saatte nyt pitää näitä kauloissa koko ajan, jotten taas hukkaa teitä hassut. Niin voi seurata ystävyyden kehitystä. Ja huomenna voidaan pitää ystävyysbronssi. Mikä on paras omeletti kuin pikakup? Minusta se on jalapeno punasametti. Niin, en nyt tiedä pääsenkö. Muutat mielesi, kun haistat ruoan tuoksun. Alkaa! Ups. Huomisen brunssista tulee makein, sakein ja rapein brunssi ikinä. Niin, siitä tosiaan. Ongelma on, että kun olitte kahdestaan, en saanut pisteytettyä todennäköisyyksiä. Saitko hänet hymyilemään? Mikä oli hymyn ja mutrusun suhde? Mikä vain yli 5 on hyvä? Ai, ja miten usein sinä hymyilit näin? 0 kertaa. Voi Maud, anna armoa itsellesi. Sinulla on kaupungin paras ystäväntekijä käytössäsi. Olen rinnallasi ihan koko ajan. Siitä puheen ollen, kellosi putosi hassu. Pinkie Pie, arvostan sitä, mitä yrität tehdä, mutta... Antaa olla. Älä huoli, Maud. Kun näet sen brunssin, ymmärrät heti, että hyvin se varmasti menee. Ja sitten olen suunnitellut upeita tutustumisaktiviteetteja 2 viikoksi. Sinä ja Charlotte olette kohta parhaat kaverit. Hyvää yötä!
Pinkie Pie, kiitos kun yritit saada minulle ystävän. Mutta päätökseni riippuu kivistä. Ja Kammokurussa on niin upeat kivet, ettei aikani riittäisi ystäville. Näin on parempi. Harmi, ettei onnistunut. Maud. Voi, jos tämä koskee brunssia, minä... Kuule, jalapeno punasametti kuulostaa pahalta, en vain voi. Maud lähti keskellä yötä. Ai, varmaan Kammokurussa on tosiaankin parhaat kivet. Miksette te voi vain olla ystäviä? Pinkie Pie, pidän Maudista. Niinkö? Niin, hän on outo. Hei! Ei, siis hyvällä tavalla. Hän näkee maailman aivan eri tavalla kuin kukaan muu, kenet olen tavannut. Ja hän hyväksyy minut tällaisenaan. Hän opetti, ettei kivi ole koskaan vain kivi. Ja hän tekee kaikista hauskaa. Ja ihan sanomattakin meillä oli yhteys. Olitte siis ystävystymässä? Niin uskoisin, mutta sinä vähän niin kuin tulit sen tielle. Aivan liian raakaa. Sanotaan vaikka pilasit kaiken koko ajan. Pahempaa. Yritin vain sanoa, että... Pitää mennä! Tadaa! Ystävyysläksy. Opittu. Huokaus. Vihreä jaspis. Taitaa olla minun onnenpäiväni. Maudin jäljet! Hei Pinkie Pie. Löysin vihreän jaspiksen. Oletko kunnossa? Tuo otushan melkein söi sinut! Mikä otus? Ei olisi tarvinnut tulla. Minä viihdyn kyllä hyvin itsekseni. Sain jopa uuden ystävän. Onko se kivi? On. Maud! Minä en kuulu Ponyvilleen. Se vain todisti, että minun on parempi yksin, kuten aina olen ollut. Älä sano niin! Se oli minun syytäni! Minä... Luulin, että tiedän kaiken ystävyydestä, mutta en tuntenut edes sisartani. Pakotin sinut omaan tyyliini, mutta se meni ihan väärinpäin. Tänne päin. Niin juuri! Ei, tänne päin. Maud, luulin, ettet saisi ystävää ilman apuani, mutta kävi niin, ettet saanut ystävää, koska autoin. Aliarvioin sinut. Olen pahoillani. Sinä teit sen rakkaudesta. Olet aina paras siskokaverini. Voi Maud, rakastan sinua enemmän kuin Equestriaa. Ja sinä hellytit minut kuin natriumpitoinen plagioklaasi maasälpä. En tiedä, mitä se tarkoittaa, mutta kiltti. Anna Ponyvillelle tilaisuus. Ja ennen kaikkea, anna minulle tilaisuus. Jättää sinut rauhaan. Mitä sanot, Murikka? Tulit takaisin. Kokonaan? Ei meidän silti tarvitse alkaa puhua tunteista, eihän? No ei. Tämän jälkeen voisimme sisustaa uuden kotini. Totta kai. Missä se on? No, ei aivan Ponyville, mutta se on tässä lähellä. Täydellistä. Minun siskoni
Siis tuonne.